saran jatkoa. Jeesus puhuu oikeasta hyvän tekeväisyydestä, rukouksesta, pastoamisesta ja taivaallisten artaiden kokoamisesta sekä kohottaa kaikessa turvautumaan Jumalaan. Kaavataka, etteete, harjoita van kurs kautane, ilmista näin, että he teitä katselisivat mutuin eteensä, palkaa isän hänen, joka antai maissa. Sen tähden, kun annat almuja, älä suetata turvea edelläsi niin kuin ulkokulatut tekevät synagogissa ja katuillassa taksin ylistystä ihmisiltä. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkansa, vaan kun sinä almua annat, älkön vassin kätesi tiedätkö, mitä oikea kätesi tekee, että almusi olisi salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näki, maksaa sinulle. Ja kun rukoilette, älkää olko niin kuin ulkokulatut, sillä he mielellään seisovat ja rukoilevat synagogissa ja katujen kulmissa, että ihmiset heidät näkisivät. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkansa. Vaan sinä kun rukoilet, mene kamiosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maka sinulle. Ja kun rukoilette, niin älkää tyhjiä hokeetko niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heitä heidän monissaan naisuutensa taden kuuluu.